Tämä tässä on Suomen halvin auto. No okei, tämä nimenomainen yksilö itse asiassa on Dacia Sandero Stepway. Tällainen crossover-henkinen malli, jossa korotetusta maavarasta ja näistä muovilevikkeistä ja kattokaiteista, jotka muuten on poikkeuksellisen kätevät, koska ne kattokaiteet kääntyy tuonne taakkatelineeksi, niin niistä joutuu maksamaan 3000 ekstraa, mutta se Sandero on ihan perusmalli. Manuaalivaihteistolla ja asiallisella varustetasolla 3 vuoden takuulla, niin se kustantaa noin 13 000 euroa. Ja sitten vielä, jos jostain takapihalta löytyy romutuspalkkiokampanjan ehdottaa, että autoraato, niin siitä saa raapaistua vielä tonnin verran sitten pois. Tavaratila, se on tällainen todella syvä potero. Ja välipohja voi toki sitten, se on irrallinen, niin sen voi asettaa myös ylemmälle tasolle halutessaan. Kassikoukkua löytyy 2 kappalein molemmin puolin tätä ruumaa. Hyvä homma. Ja takapenkit kaatuu 2 osassa, että tämmönen peruslaajennettavuus on hyvällä tolalla. Ja tää on itse asiassa ihan kelvollisen kokoinen normaaliin perhekäyttöön. Vaikka tää on vaan reilut 4 metriä pitkä auto, niin tänne taakse on itse asiassa onnistu loihtimaan siis todella hyvät sisätilat. Et Sanderon raideleveys on kasvanut edellisestä sukupolvesta muutamalla sentillä ja se näkyy ja tuntuu täällä, että nämä penkit on itse asiassa niin jopa aikuisille siis todella hyvät ja tänne siis mahtuu jalatkin kyytiin ja niinkä harvinaista, niin myös keskipaikka on oikeasti aika mukava istua ja pääntilakin, ilmatilakin riittää, niin hei, ei valittamista. Ohjaamo ilme, se on sellainen, että tulee mieleen, kun istuisi vähän itse asiassa kalliimmassakin autossa, että toki tämä nimenomainen yksilö on tämä Dacia Sandero Stepway ja kaikkein parhaiten varusteltu versio, niin tätä ei ihan sillä 13 tonnilla saa. Koko malliston lähtöversio on nimeltään Access ja siihen hintaan ei varmaan saa edes rattia ja tuulilasia mukaan, mutta keskimmäinen varusteversio sitten, joka on nimeltään Essential, niin siinä on sitten jo melkein kaikki samat herkut kuin tässäkin. Ja se on siis se 13 tonnin auto, mistä puhuin. Eli löytyy ilmastointia, vakionopeuden säädintä ja niin edelleen. Tämä tietovihden näyttö sitten kuuluu kuitenkin siihen kaikkein kalleimpaan varustetasoon. Ja mikä kaikkein harmillisinta on, niin edes ratin etäisyys- ja korkeussäätö, niin niitä ei saa kuin siinä kaikkein kalleimmassa versiossa. Mutta siis tässä tapauksessa niin ajoasennosta saa itse asiassa, ei nyt hyvää, mutta sanotaan kohtuullinen plus on tästä arvio. Tai sanotaan ehkä kuitenkin sitten niin, että tähän ajoasentoon niin tottuu kyllä. Tämä Dacia Sandero perustuu samalle pohjaleville kuin Renault Clio. Ja siitä huolimatta niin tämä on selkeästi isomman oloinen auto. Sanotaan vaikka just Clio tai joku Volkswagen Polo, vaikka samaa B-segmenttiä siihen vielä kuuluukin, niin tämä on isompi, vakaan tuntunen ajettava. Kaveritkin on ihan hyviä, mutta tässä 5 senttiä pidempi akselin väli, niin se tuntuu paitsi sisätiloissa niin ja takapenkillä, niin myös tässä ajettavuudessa ihan positiivisena tämmöisenä jotenkin varmuutena ja vakautena. Ja tosta kun polkastaan ohitukseen, niin siis moottoria tässä ei oikeasti ole, että muuten tämä on hyvä auto. Mutta papereiden mukaan kuitenkin 90 hevosvoimaa löytyy. Ja no kyllähän sillä pärjää, mutta siis jos kaksikaistaista maantietä ajelee, niin kyllä ne ohituspaikat kannattaa aika huolella etukäteen katsoa, ettei sitten tule kiire palata omalle kaistalle. Itse mä ottaisin tämän Sanderon ihan ehdottomasti manuaalina, mutta ne, jotka nyt tällaista automaattityyppisestä etenemisestä tykkää, niin tähän uuden sukupolven Sanderoon on tullut kyllä ihan siis todella merkittävä parannus siitä edellisen version aivan umpisurkeasta robottivaihteistosta niin tällaiseen CVT-vaihteistoon, joka on hyvin samantyyppinen kuin mitä Toyota
käyttää joissain malleissaan. Näin kaupunkiajossa kun mennään, niin aika lepposasti kannattaa tällä voimalinjayhdistelmällä edetä. Jolloin sitten tämä on ihan itse asiassa, ihan ei tässä nyt ole suurempaa valittamista, ihan ok. Tosin ohjaus, joka maantievaudessa oli itse asiassa kohtuullisen hyvä ja jämäkänkin oloinen, niin on kyllä näin kaupungissa niin, ja hitaissa vauhdissa niin tehostettu siis todella kevyeksi ja tunnottomaksi. Että mitään varsinaista ajonauton nautintoa, niin, niin sitä ei ole eikä tule. Usein muuten sanotaan, että kallis auto on paljon helpompi suunnitella kuin vähän edullisempi. Että sen kun vaan otetaan sieltä hyllyn päältä sitä kaikkein parasta palikkaa ja laitetaan sitten hinta sen mukaiseksi. Sitten kun lähdetään suunnittelemaan tällaista edullisempaa autoa, niin jokaista yksityiskohtaa joutuu kyllä miettimään kustannusten kautta, mutta siitä huolimatta niin ei tässä Dacia Sanderossa niin oikeastaan, tai ei näy se, että olisi ihan hirveästi lähdetty säästämään missään olennaisissa kohdin. Laatuvaikutelma on hyvä, että se varsinainen laatu, niin sehän totta kai selviää sitten vasta ajan ja kilometrien myötä ihan niin kuin kaikissa autoissa.